Kato! Oi, oi. Kyllä täällä kiinni ihmiset on kalaa, mutta tämä on aika pieni. Ei vittu miten pikkua. Kunnon tuppi, saatana. Näitä vitun tuppaja tullua mulle jatkuvaa. No, on se eteenpäin. No niin. Sieltä tulee seuraava potilas. Tämä on jo hyvä, 1,5 kiloa, 2 kiloa. Käytäpä tuossa kamera edessä, tuomun. No on se kiloinen. Eikö? Semmonen siltä vejetti. Katsokkeepa ihmiset, niin noin tuli äsken se äskenen haaki, niin tuolla vaan pompotetaan pinnassa uisinta. Mikä se on? Vaappu. Vaappu. Tuohon se iski äsken. Ihan vaan pinttoa pitkin noin. Saattaa kalaa luulla vaikka, että se on joku hiiri tai lintu tai linnunpoikainen tai mikä vaan. Vaikka persereikä. Ja taas täällä on meillä lirppu. Pikkusen isompi lirppu kuin viimeis, mutta... Otappa se kirpe. Oho! Semmonen lirppu. Nyt on seuraava potilas. No se meni sinne. Et saanut. Se ei haittu. Täällä on taas seuraava lirppu. Vitun tuppi, saatana. Semmonen kirven kokoinen tuppi.